Hi, Hello, Dad. My son. Hi. I am a girl. Okay. How? Fake teleport. Okay, that was it. Low HP. Hei, se osui mua ennen kuin mä osuin siihen. Meni koutoustiin. Ace time. Minus 19. Mä tein vappu sen 99 damagee. Sadasta, onks sä tosissaan? Okay, no miten toi sana? Kärjästä. It's okay, no problem. Niin se sana. Dad is not angry. No. Dad is forgiving. Sanoitko sä dad is forgiving? Tuliks ne takaa? No. Eikö sä kato karttaa? Let's go. Let's go. Laita se kakke. Landing. Kunnon hyvä kakke. Kakke on siinä. Hyvin kakettu. Joo. Mä oon ihan hyvä siinä. Mä välillä. Joku tulee dropist, vissiin. Joo, dropist. Yeah. Oh, tuu. Last player standing. Tuu. Tuu, right on the train. Wow. Oi. Mä pääsin skurkkaan tuon mun pyssyt. Pyssykkä! I are they so violent? Let's go! Haluaisinko mennä ottaa tuota orbia? Okei. Let's go, B. Mä voin ottaa kattoa opilla. Tää on jotain tässä sun klonukan, klonkun sinne. Get out of my way! Mitä vittua? Mä oon sanonut se kertaakaan, tällä aikana ollaan näköistä. Se vielä tuli silleen hitaasti. No näköjään. One enemy remaining. Mene isä. Hyvä isä. Miks te menette molemmat tähän? Joku tulee tower, Ammu nyt! Hyvä! Headshot, what a headshot. Mitä toi sanoo? Mä en kuule mitä toi sanoo oikeesti. Mä en tiedä kuinka ne Good job. Let's go. It's A. Get that. And KO. Ne planttää. Vittu! Tuu sporkki. Spike planted. Siinä on kyllä mahtava ruokailuväline. It's A. Hei, on tosi kaukana, että jos te tapatte ne kaksi, niin te voitte hyvin defuse aikaks. Noni, defuse. Missä se on? Se on varmaan ylhäällä. Defusing. Just ignore him. Good job. Thank you, Dad. These new friends of ours are not too friendly. Voisi mennä snaippaa jo nyt. Mä en aika ala snaippaa. Varikittaako vitu paska stinger round. Kukaan ei pysty tappaa mua. Nyt mä kuolen varmaan aikana. Kun mä sanoin noin. Mitä?
Hei, mun hieno huijaus meni pilalle, saatana. Ok, Ruusu, tai kuka sekin oli tuolla aaltoinen. Okei, Ruusu, aaaaaa. Mut loppu luodit. B-läkin sitten oli tyyppejä. Good job. Spike planted. Okei, se olikin B. Jetti on ainakin vielä kyllä alla. Heti just smokeen tuohon. Se on B, niin teidän täytyy ehkä juosta. Voi se lähteä haastaa sitä jettiä. Jetti on edelleen tää. Menkää vaan sinne, siellä on kaksi tyyppiä. Parais. One enemy remaining. Oh no. Go, go, go. Wow. It's okay, no problem. Ai kuulta se pippelin. Pussi se vasta. Match point. Oh. I go fast. Oh no. Piu. He's vibing. Mä huomaan, että niillä on aina näitä outoja tyyppejä, kun Vappu on pelannut sen kanssa. Onks tääkö nyt mun syy? Jep. Sä trackkaat niitä. Jep. Law of attraction. Joku otti kultisen pyssyn tosta dropilta. Go toast, Tiina. Ja me vaan hengaillaan täällä hyvin. Ja meidänkin tulla sinne. One enemy remaining. Missä Jetti on? Ei oo näkönä. Täällä olis ultiorbi. Oliko se ku ultiorbin? I found it. Jetti aalla, jetti aalla. Stoppi. Ai mä tuun puukottaa se. Hei, hei! Hei! Oho, vittu väärää se. Mä yritin vaan lyödä sitä puukolttaa sit tälleen. Kuole, kuole! Sudden death. Ei se kuollu jos... Hei, sudden deathist menettää ultiin. Me rauhulein. Oho, mä tulin vaikka B:lle, huppista. Kopi heiti. The floating device. You see me floating. Kopi heiti. That works. That's a life, mikä tää ambitious on aina hyötynä. Jaa. Helvisit! Mä mitä vittua, ei! Mä en nyt osannut kyllä yhtään ampua. Aalla. Mä oon samassa just... Mä ruusun sieltä toisen dropista tulee kans. Joo, toisit no B:lle sitten. Onnosti, jos. Landing B. Oh, joo, ei. Spike planted. Mikä siellä on vielä toinen? Ulti. Ulta. Juokse. Last player standing. Miten se kuollu? Mä en kestä, että se meni tolleen ding ding ding. Let's go someone's next. Let's go someone. Kill for me. Mä vittu sä meni. Voi vittu. One enemy remaining. Bane! Aikamani juksa. Turpaan tuli. That's right. Tuommas tuntuu, että Borderlands jää huomiselle. Jep. Harmer. Hurira! Oho.